Pöytään vetäkää makkaraa ja vetäkää viinaa. Sekoilkaa yö, skipatkaa aamiainen, loivennelkaa kotimatka, kaatukaa sohvalle. Ottakaa suklaata, käykää saunassa, vetäkää saunapisseet, poltatkaa intialaista. Katsokaa sarjaa, vilkailkaa sateiselle pihalle, pysykää sisällä, lukekaa sarjakuvaa. Jokainen kantaa oman ristinsä, jokainen makaa niin kuin on pedannut, korjaa minkä on kylvänyt, ajaa itsensä tilanteeseen ja siitä jollain tavalla ulos nieluiten pää pystyssä ja kaikkia itsekunnioitustaan menettämättä. Ja kun metsä huutaa, on siihen vastattava sillä jonkun on reagoitava, jonkun on pysyttävä toimintakunnossa, jonkun on avattava viemäri ja jonkun on työnnettävä kätensä paskaan. Jonkun on naurattava lumet, jonkun on oltava tavoitettavissa, jonkun on huolehdittava heikommista, jonkun on tehtävä tarvittava. Jonkun on unohdettava oma mukavuuden halunsa, jonkun on hylättävä hedonisminsa, jonkun on herättävä, vaikka väsyttää. Jonkun on noustava vastaan, kun kohtaa vääryyttä. Jonkun on noustava vastaan, kun kohtaa vääryyttä. Siellä jonkun on noustava vastaan, kun kohtaa vääryyttä. Irti päästämiseen ja lepoon sopii parhaiten pitkä bussimatka ja meditaatio. Pitkä, vähintään 1000 kilometrin bussimatka ja tuntien pituinen meditaatio.